lähettäväs käymään markkinoille. Tää minun silmäni näkee. Siirryttäpäs tänne toiselle puolelle, niin työ näyttää itekin, mitä minun silmäni näkee. Tsippadadappadai. Tsippadadappadai. Mitä ne pootun silmät näkivät? Tittididididi. Tsappadapadappadai. Appadapappampaa. Joo, tuossa antoi joku tämmösen eduskuntavaalin ehdokas Kati Ohman, Iisalmen kaupungin valtuutettu. Noin. Joo, se oli SDP tämä puolue. Siinä on aarinkolaseja. Se on monella sitä lasia löytyy. Täällä he testivoitti ja näillä on voittanut Euroopan mestaruuskilpailut itse ja kaikki muut. Jaa. Ootko ite voittanut? Oo. Joo. Minä itse, että olen 10 vuotta tehnyt näitä tuota. Ja siinä on jotain kuvia ja tämä on just niitä eräällä testivoittajia. Kuha- ja haukihommia. Joo, sinä itse tietää. Alusta loppuun asti. Joo. Alusta loppuun asti. Ja, itse ja omat mallit, omat tuotemerkit. Tähän tuossa tytöstä kuva, kun se on minun eka kertaa mennyt. Kata. Tupata nyt. Nyt kuvaa tuohon. Sinähän se. Pääset sen YouTubeen. Niin. No niin, kata hauteen. No en. Joo, kyllä. Sano mitten kun oot siinä. Meet sinne taakse ja näytän. Sinähän näytän tuota, niin siis voi kattaa kuvaa. Ja omaa kakukaa. Siinä on hyvä uis. Eikö oo? Saapkohan sillä kalloa? No viime vuonna yksi ukko soitti mulle tuota, että niin äkkiä yksi uusi perse uusi, että julumettu hauki vei sen. Jaha. Tuukkapa tähän se ihan uusien viereen. Elä kato kameraa, kato vaan. Tuo. Näille vaan tulee niinku tonne. Niin, et sinä tuu oikeasti. Ihmiset näkyy sitä venttivaappia. Niin, tässä tuo logo ja kaikki näkyy. Ota vaan tuossa. Tämmönen naismyyjä on siellä venttivaapulla. Mainosta, hyvää mainosta. Kyllä, kyllä. Ei parempaa olisi, että kaikki näkyy, niin eihän se siistimpää voi olla. Ei. Kesä on vaaput ja kaunis tyttö, niin se on täydellistä. Se on täydellistä. Onko kaappa käänny? Joo, se paljon paremmin kuin eilen. Joo. Mitä ne ostaa eniten? Noita vaatteita. Krokseja. Ostatko krokseja ennen? Kyllä ne jonkun verran. Kävitkö sinä eilen puorissa? Joo. Oli kyllä niin paska meno. Oliko? Mm-hmm. Ei sillä yleensä niin. Se on jännä, että varsin nyt perjantaisin ei sillä ole hirveästi. Ei ole. Se on mennyt nykyään silloin. Laavantai on se päivä, jos on silloin. Niin. Se on mennyt nykyään siihen, että kato kaikki ihmiset ja juo kotona. Tai kai sinä sieltä jonkun katiskan tuot mukaan. Katiskan? No ei se. Ei, sieltä, saatana. Eihän se kukaan edes jutellut, kun niin meni juttelemaan. Eihän se, niin sehän on semmoista tiellä. Mm. Se on tällä Savossa vähän semmoista, ihmiset on se möyrykkejä, kato. Mm. Mörököllöjä vähän. Ei se tuo etelässäkään sen kummempaa ole. Täisimme toisiltamme mitä tahansa. Se mitä saisin sinulta, se voisi korvata. Ne vottomat illat sekä unettomat yöt, ajat turhan hapuilun ja mitättömät työt. On todella kaunis, elä vain yhden kerran. Olet... On, on. Koko pyörä täällä tarvii. Tämmösi. Kiitos. Tääkin. Oletko siellä? Kotiin lähtee pikkuhiljaa. Minä kävin noita markkinoita kuvuamassa tuossa. Viimalkkehan tarroja johon, niin. Hyvät jatko. Joo, hei.
Joo, markkinoilla kävin tuossa ja pitää tämä video tuossa uppia ensin ja sitten tuota markkinavideo laittaa tuossa linjalle ja sitten lähtee luisteluhommiin ja käydä vähän onnen komia ilmanen, että tänne olisi lepopäivä ollut tarkoitus vittu, mutta on niin hyvä kyllä ilma, että pakko käydä luistelemassa. Vaappumyyjä oli tosiaan niin 5x5, että minä tykkäsin siitä myyjästä, että sillä oli kyllä asenne kohdilla, että ei kun vain pimpsalooroa kuvaa, niin tullut lomaanosta. 5x5 ei jää oli kyllä. Tuommoisia myyjiä mielellään kyllä mainostanut. Itse on tehnyt uistimet ja Euroopan mestaruuksia voittanut niille ja testivoittajia on minä ne uutiset, niin mikä sen parempi. Mutta nyt näihin kuviin ja näihin tulemme.